nähnyt koskaan revontullia. Ha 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 ha. Vetäkää käteen. No niin. Vittu, missä saatana saa se on? Otan tuon helvettiin tuosta. Tuo painu vittu. Okei. No niin. Aloitin liian aggressiivisesti. No niin, tänään me siis mennään ja varastetaan vammaisen vammaistuet. Tai no, tänään me varastetaan vaivaisen, luultavasti vanhuksen, joka on vammainen ja hänen vammaistuet. Mutta, no niin, katsotaan minkälaista tällä on. Sitten kun mä oon läpäisyt normaaliin, me mentetään. Okay. Vittu, mitä paskaa sitten. Mä oon pannut vittun crossout-mainoksia tullut. Mulla on kokista, tai on varmaan mun 20 tänään. Mä kävin itse asiassa tänään hammaslääkärissä. Mun hampaat on niin paskana. Ihan sama, ei mua kiinnosta. Ollaanko me valmiita siihen, että me mennään varastamaan tämän jätkä vammaistuet? Puhu moninkosa. Mä oon nopeampi. Okei, let's do this! Missä se vamppi on? Paskataan nää. Rovetaan nyt helvetin laudat. Mä sain achievementin vaan siitä, että mä rikoin puuta. En mä jätkä nää mun FPS, varmaan 1 000 000. Mä avaan tuun. Mä käyn tuun. Mua ei kiinnostaa tää lore. Fuck lore. Kaikissa peleissä on ihan lore pass. Hyi! Hyi vittu. Semmonen. Varastetaan vammaisen vammaistuet. Koska miksi vittu ei mä saa. Mä olin köyhä, mä olin köyhä, että mä oikeesti niinku saan mun työt, mä varastan muilta. Mä oon kommunisti. French. Voinko mä smäkätä? I'm smacking you in the ass. Hei, tää on... Mitä vittu tossa lukee? Mä kuulen jotain erittäin epämääräisiä ääniä. Vittu, siellä se menee. Onks sillä semmonen niinku... En mä tiedä. Kauko-ohjattava. Kauko-ohjattava kärry. Vittu, kauko-ohjattava dish. Mitä vittu mä nyt höpötään? Tää meditoi jotain täällä. Kuunnelkaa. Se ei näe mua. Mä tässä jossain ihan lähellä. Pelottaa se retardi nyt tulee tänne. Lontoo looton tuosta. Hyi saatana. Te jätkä näyttää Smart Schoolboylta, jos olisi vaan laihempi ja vielä vammaisempi. Holy fuck. Se crash auttaa hitto niinku ei edes mulle, vaan jollekin ihan randomille. Mä laitan tän sen suuhun. Se ei huuda enää. Mä ajattelin jotain ihan muuta, mutta YouTube ei tykkää. Mä otan tää ja otetaan kännit tän jätken kanssa. Otetaan kännit tän kanssa. Mä en oo vielä kertaakaan jäänyt kiinni tälle jätkältä, tää on niin retardi. Tää paska seuraa mua. Snitchaako tuo mut? Tää paska auto snitchaa mut. Miten tää edes ohjaa tuota? Tuleeko se tähän? Hei! Joo, ihan chillisti, hei. Okay, joo, keep it up. Keep it up, asshole. Mulla menee aika hyvin. Mulla on jo yli tonne, mä otan toisenkin litkun tosta. Ryypätään hitto yhdessä. Ei se mua näyttäis, mutta se menee tuon niinku, onko... Tuff. Whee! Missäs mestas mä en oo vielä käynyt? Bro is such a retard. Tää on... AAAAH! Oi, mitä vittu! Mene! Okei, kännää vaan. Mitä se tuolla? Ei tuota ovea voi avata ees.
Miten se voi olla tuolla? Smart Schoolboy, mutta vammanen ja retardi. Tai onhan se aika vammanen. Näyttää siltä. Stop Putin. Tää jätkä sanoo Stop Putin. Mistä tää nyt siis... näkeekö tää mua? Kyllä, tää tietää myös mä oon, mutta tää ei hyökkää. Ok, fine by me. Tää on tämmönen... Miksi sun annetaan asua yksin? Vaataan tässä näitä lootia niin paljon kuin pystyy. 100 euroa. Ja sillä on motorisoitu tuo, mutta... Onks täällä joku bugi, että ei voi enää hito juosta? Varmaan. Kaikkea tuo. Niin vammanen, ei se pääse ton nopeampaa. Niinku... Siis... Miksi mies varas on tätä? Ei! Jätkä sanoo, että suu kiinni, joko. En mä mikä silent streamer oo. Rakki automa. Fuck you. Onko se edelleen mun perässä? Ei. Se tulee tänne. Se tulee tänne. Oh. Smäkkään nuo. Sä sen... Todella näet sä sen, kun hitto jätkä oli täällä. Mä en edes tiennyt, että se voi olla täällä. Onko sillä itellä se keycardi? Mä en edes painanut eetä, kun mä otin tuon. Mulla on viinat tässä ja... Tää ilmeisesti tykkää sit. Kummasta se tulee? Tää kuulostaa niinku juna menis. Ja Slenderman, mutta vaan puisia. Noin. Mä en koskenut siihen, jätkä! Mä en koskenut siihen. Kehari. Okei, ihan. Otahan nyt ihan rauhassa. Miksi tää haluat mä stop scrolling? Mä en kato edes TikTokia, ei mulla oo sitä. Mun sprintti ei toiminut! No niin, jätti ihan semmoista rauhaa. Mä menen tänne paskalle. Mä vedän oikein hemo kurat täällä. Eihän se vamppi nyt tuu tän. Hitto pankkiin nää rahat. Todiin. Hyi vittu. Mä menin ihan väärän paikkaan. Hitto alkaa vetämään blowjobitun. Mä tarvii sen mitä niinku... Mitä vittuu? Tarvin redline riki. Miksi on... Tynnyri. Jatkalla on lövö täällä. Vittu. Mä tarvin kommari avaimen. Tää rakki on hittoa. Eiks... Tuolla kehari. Kehari kaljakaveri tää. Mä oon ite ehkä vähän vammanen. Mä oon 1% vammanen, mä voin tehdä näin. No niin. Jätkät, nyt me lähetään tänne. Täällä on joku kommunisti utopia täällä. Ok. Oi! Took his ankles. Took his ankles. Okei, mä oletan... Nyt hiljaa mä voin puhua. Stop rage baiting. Missä se meni? Jätkä! Sano screw you! Crow sanoo screw you.
Miksi? Sulla on selvästi enemmän rahaa, mitä sä tarvit. En saanut tältä. Mistä täällä on loput rahat? Käynyt kaikki paikat läpi. Crazy door. Mä smäkkä... Oho. Mä olin saamassa smäkkää sitä tällä hitoon jutulla. Mitä? Ei, mitä? Jätkä ei ookaan vammanen! Se on teeskentelee, että sä saanut rahoja. Hito skämmääjä! Se otti se mun litku! Mulla ei enää yhtään. Se silti sanoo mulle jotain suukiin, okei. Se on chill out. Mun pitää raapia mun naamakin hito samalla tässä. Vitu auto. Eihän se seuraa mua. Vittu mä kuulen, että se on ihan mun lähetä. Mene! Vittu se eteen tuohon ei pysty pelaamaan. Ja mä voin pelata jos syödä samalla aikaa. Mä kokeilen pelata yhdellä kädellä nyt. Hitto juuakin pitäis vielä. Mä pelaan nyt oikealla kädellä. Oi helvetti, kun hyvä pepsy. No niin, ollaanko me nyt valmiita Nightmare Mode? Mä läpäsin sen normaali äsken. Se oli aika paha. Let's do this! Caps Lock helvetti. Paskonne seinät! No niin, pölytän täältä vammaiset rahat. Red rahaa. Tää jätkä ei. Täällä on selvästi aivan liikaa. Se on niin paljon tehty laatikoissa. Miksi ne on dollareita? Onks tää jätkällä rahaa? Ok. No niin! Toinen asia. Tässä paikassa ei. Oho, olihan siinä $150. Hän käymään täällä. Kyllä kommunisti utopia tää paikka, kun täällä on niin punaista kaikkialla. Ei se retardia mut takana, ei se oo. Mä oon putkes. Tukis ankles. Ei hitto. Tyhmä idiootti paskahousu, jätä mut rauhaan. Mä en stop scrolling. Tämän rahan tarpeessa. Sä ilmeisesti saat sun rahat hitto myymällä sisäelimiä. Kukapa nyt ei. Took his ankles. Milloin sä aiot luovuttaa? Mä sun nopeampi ja mulla on loputon stamina kehari. Mitä sä meet edes noin paljon? Hito on motorisoitu tuonne. Mä en laita mun vittu vamman. Okei, rap battle sitten. Rap battle sitten, ok. Ai, okei! Mä en ole että se näin viisassa. Mitä sanoit? You never come back. To voi! Jihad, jätkä sanoo jihad. Jätkä sanoo Booklubben. Kukaan ei kato Booklubbenia. Eiks tosta meni? Nyt mä lähden käymään täällä. Miai! Meillä on rap battle. Miai! Miai! Et sä näe mua! Took his ankles. Mä saatoin ottaa hänen nilkat, se otti mun neitsyyden. Älä mitään, en mä neitsystä oo. En oo. Mulla on satoja bodybuilders, mitä sä höpötät? Missä se vammanen spavnaa? Mikä tän jätken nimi pitäis olla? Mä ehdotan...
käy klikkaa tätä. Mennä tänne vähän luuttaa. Hynää löytyy. Nightmares mun pitää vaan painaa hito C-tä pohjaan nimessä crouch. Ei se näe mua. Ei saa! Sori! Miksi sun piti pysähtyä tolleen? Onko se nyt lähtenyt? Oo. Me voimme käydä hakemaan tämän hynet. Se tulee tänne taas. Tää träkkää mua niinku 20 sekuntia varmaan sen jälkeen, kun se löysi mut. Ei! Mä feilasin toi hyppy. Jätkä saa aina hirveen hepulin. On jumalauta kerrankin hiljaa. Mä en stop scrolling. Ite. Stop. Tää vaan huutaa random sanoja. Tähän mä en kyllä ryhy enää. Lol. Nyt se luovutti. Nyt mä menen hakemaan lisää rahaa. Tule tänne taas! Sä et oo ees vammanen, sä teeskentelet olevas. Sä oot niinku se yksi striimaaja, joka teki niin ja sai donateja. Sitten se jätti sen webcamin päälle. Ja he got exposed. Täällä on näitä. Ei mitään. Nopeus. $125. Mä oon aika kuseessa. Voi homo! Nopee. Onks tää niinku 5% increase? Smack. Eihän se vois tulla tän läpi. No niin, nyt mä oon kuollut. Tänne vauhti. Fortnitein vauhti. Haetaanpa hynää täältä. Tuosta. Milloin se retardi tullu? Retardi. No ilman nopea. Otetaan vielä tuo. Okei. Otakaa mieleen, mä oon nyt tämän paikan tyhjentänyt. Okei, nyt mä käyn siellä täällä huoneessa. Jos mä käyn nuo auki. Tää on niinku varmaan tärkeä huone kaikista. Näyttää niin mustaks. Jos se muuta tulee tänne, mä käyn hakemaan tuo ihan muu tapa. Ei tullu. Tullu toiselta puolelta. No niin. Saatiin niinku... Saatiinko me sininen avain? Taidettiin saada. Retardi Robert. Retardi... Roope. Joo, retardi. Nyt on mun aika hakeneen loput hynät täältä. Se tuntuu siltä, että se on niin lähellä, vaikka se ei oo. Missä mulla on hynät ottamat? Täältä. Ei oo. Ei, oli täällä vielä yksi boksibuu. Vittu menee! Miksi tää, onks kellään teoria, mihin te tarvii näin paljon rahaa? Tuleeko se nyt tänne? Tää on helppo kohta, vaan voi väistellä sitä. Jos se tulee. On kyllä ollut vähän haastava. Oli 2 tonnia. Me löydään se 2 tonnia tuolta.
Mä luulin, että se tuli täältä. Mikä tää ääni layout on? Koira! No mikä se tuommoinen oli? Taas luovuttaa. Joo, mä otan vähän pullaa tosta. Onpa paskaa. Auki. Mitä enemmän mulla on tältä hommattu rahaa, sitä... Tästä. Aika paska temppu. Meneekö se sinne? Metsä sinne jätkä. Metsä sinne. No voi vittu. Mä kyllä nyt varmistan, että se tulee tähän. Joo, no niin nyt mä voin käydä sen uudelleen. Paskon nää. Vai kokiista. Koko puolet kaatu lattialla. No niin. Missäs me oltiin? Nyt ootat, että se tulee tähän. Päiväs paas. Mä lähden ryövää sun massit. Ei hitto, mä menen kyllä suoraan nyt punaiseen taloukseen. Grab yourself. Smack. Aina mä voin vaan paskoa sen nilkat tässä huoneessa, ei voi tehdä oikein mitään. Ja fuck it, mä sitä täällä tee. En hitos mä kyllä tuon. Okei. Se on nyt tuolla jossain. Mitä mä teen? Se on. Missä tää jätkä menee? Tuli paskatemppu. Se on niinku aidannut tän alueen. Ota, nyt on mun aika. Nyt on mun chance hakea sen loput raat, ja mistä mä voitan. Nyt vittuu tältä. Okei, joo, se lähti toista reittiä nyt. Vittu ei. Kuulenko se hitto juoksuta? Tyymä retardi. Vittu, jaa mun takana! Ää! Fuck yes! Easy game. Se oli semmonen se. Varastettiin retardin rahat ja... Vaikka se ei ollut retardia, nyt meillä on 5 tonnia. Yhdessä 10 tonnia. Siis me etin vaan toisen kerran sen talon. Niin se, indeed.